Nämä koneet laskevat kustannuslaskelmia, hoitavat kirjanpitoa ja palkkoja. Yhtä hyvin ne voivat auttaa sillanrakentajaa, sisätautilääkäriä tai ydinfyysikkoa. Ehkä yllättävä sovellutus on tietokoneiden käyttäminen luovan taiteilijan, esimerkiksi säveltäjän, työvälineenä. Eikä tällainen säveltävä kone ole enää mikään suunnitelma tai paperilla oleva idea. Todellisuudessa on olemassa paljonkin sävellyksiä, joiden nuotteja ei ole kirjoittanut ihminen, vaan tietokone. Pienin kokonaisuus, jolla operoimme tangon muotorakenteessa, on yksi säe. Esimerkiksi hiljainen on kylätie on yksi säe. Niin, ensimmäiseksi mun pitää miettiä, millä tavalla mä saan nämä mun hienot ideani tonne koneen sisälle. Sitä varten ne ideat täytyy pistää ohjelmaksi. Tässä on kaksi ohjelmointikieltä, joita mä voin käyttää. Ja näille nyt pitää loogisesti analysoiden saada tämä ajatusrakennelma kokoon. Kun on selvä, millä tavalla näiden kielien, kielioppien puitteissa asia on ilmaistavissa, lyödään koko juttu reikäkorteille, jotka kortinlukijan avulla syötetään sisään koneeseen. Kun reikäkorteille on lävistetty tämä symbolinen ohjelma Fortran-kielellä tai jollakin muulla kielellä, niin pakan eteen pistetään kortti, jossa käsketään noutamaan erilliseltä levymuistiyksiköltä käännösohjelma, jonka on määrä kääntää tämä ohjelma konekieliseksi. Käännösohjelma toimii samanaikaisesti sanakirjana ja kielioppina, ja näin sen avulla saadaan tulokseksi valmis konekielinen ohjelma. Tämä käännösohjelma, se oli yleinen mille tahansa ohjelmalle sopiva. Nyt on kysymys tästä minun ohjelmastani, ja se toimii juuri niin kuin olen sen käskenyt toimia. Tässä tapauksessa ensimmäiseksi luetaan reikäkorteilta koneen muistiin erilaiset tilastot, joita olen kerännyt tästä materiaalista. Siinä on esimerkiksi tietoa siitä, minkälaiset sointuliikkeet ovat yleisimmät, minkälaiset melodiset kokonaisuudet ovat usein käytetyt ja luontevat. Koska koneella ei ole itsenäistä mielikuvitusta, niin se joudutaan korvaamaan sattumalla. Tätä sattumaa taas säädellään mallin mukaan. Se on ohjelmoituna koneen muistissa. Tulokset saadaan vaihtoehtoisesti joko rivikirjoittimella koodimuodossa tai mahdollisesti piirturilla valmiiksi muottipaperilla piirrettynä. Vaikka tämä malli olisikin aika hyvä, niin ei sittenkään ole sanottua, että vielä tuo ensimmäinen tango, mikä koneesta tulee, olisi millään tavalla hyvä tai edes esittämiskelpoinen. Tämä johtuu lähinnä siitä, että koneella ei ole itsenäistä taiteellista hahmotuskykyä, mutta sen sijaan sillä on hyvänä puolenansa sen suuri sisäinen nopeus, ja yhden tangon tekemiseen kuluva aika on tuollainen puolen minuutin luokkaa oleva. Mitään plagiointia toisiin säveltäjän tai omaan itsensä tuotantoon kone ei harrasta, vaan sieltä tulee joka kerta uusi ennen kuulumaton tango. Erkki Kurenniemi, te harrastatte elektronista musiikkia ja tietokonemusiikkia. Mitä mieltä te olette Markku Nurmisen kokeilusta? Joo, tulos oli mielestäni varsin vaikuttava ja
Lähinnä se kai osoitti, että tietokoneet pystyvät tekemään erehdyttävästi oikealta kuulostavaa musiikkia. Sitten toinen asia on tietysti tällaisen musiikin tulevaisuus. Ja tärkein kysymys siinä on, millä tai missä suhteessa tietokoneen musiikki voi osoittautua kilpailukykyiseksi tavallisella tavalla tehdyn musiikin rinnalla. Ja tähän minä en kyllä oikein tällä hetkellä osaa vastata. Tuntuu siltä, että ehkä ainoa todellinen tietokoneiden valtti on ainakin pitkällä tähtäimellä se, että niiden tuottama musiikki on kovin halpaa. Luulisin, että selvin erityispiirre, joka tällaisella tietokoneen musiikilla tulee olemaan, on se, että sävellykset menettävät yksilöllisyytensä. Ehkä tällaista tulevaisuuden tietokonesäveltäjää voitaisiin lähinnä verrata jonkinlaiseen teolliseen muotoilijaan tai ehkä paremmin muodin luojaan. Ehkä se tällä hetkellä tuntuukin hiukan masentavalta, mutta ajatellaanpa vaikka, jos 100 vuotta sitten eläneille ihmisille olisi kerrottu vähän minkälainen maailma tämä meidän nykyinen maailma me on, niin mä luulen, että monet ihmiset olisivat olleet hyvin masentuneita monista asioista. Sen sijaan minä ja varsin monet muutkin niin tästä huolimatta ovat hyvin tyytyväisiä omaan aikaansa.